Moi. Sota Ukrainassa jatkuu julmana. Venäjä tappaa siviilejä päivittäin. Venäjä valehtelee jatkuvasti. Kaikki haluamme rauhaa, mutta rauha Venäjän tai Kiinan ehdoilla ei ole mahdollinen. Se olisi nimittäin sellainen rauha, jossa Venäjä pystyisi pitämään osan nyt tämän suurhyökkäyksensä aikana miehittämistään uusista alueista. Ajatelkaa, jos se olisi lopputulos tästä hirvittävästä sodasta. Sehän olisi palkkio Venäjälle siitä, että se rikkoen kaikkia kansainvälisiä sopimuksia, raiskaten ja murhaten syyllistyen sotarikoksiin, kuitenkin saisi vallattua uusia alueita. Kuinka monta vuotta menisi sen jälkeen, että Venäjä taas katsoisi, että on aika ottaa takaisin taas jotain sellaista, joka on kuulunut Venäjän imperiumiin tai Neuvostoliittoon. Ukrainan osalta käydään Suomessa tällä hetkellä kovaa keskustelua Sanna Marinin lausuntojen synnyttämästä kohusta. Ensin Marin, tai itse asiassa pääministeriä puolustaneet henkilöt, sanoivat, että Sanna Marin vain vastasi toimittajan kysymykseen Kiovassa. Sen jälkeen kävi ilmi, että tämä ei ole totta, vaan näiltä puolustajilta putosi pohja pois, kun kävi ilmi, että Marin oli keskustellut myös suljettujen ovien takana siitä mahdollisuudesta, toki lupaamatta mitään, että Suomikin voisi toimittaa hävittäjiä Ukrainan käyttöön. Ukraina kärsii sodasta joka päivä, on hirvittävissä vaikeuksissa. On selvää, että Ukraina mielellään ylitulkitsee Marinin puheenvuoroja, ja niinpä Ukraina on esittänyt Suomelle ja USA:lle kolmikantaneuvotteluja siitä, mitä Suomi voisi hävittäjän luovuttamisen osalta nyt tehdä. Marin sanoo, pääministeri vai pitäisikö sanoa puheenjohtaja Marin sanoo, että Suomessa emme pääse tätä keskustelua pakoon. No käydään sitä keskustelua. Sopii. Onko pääministeri Marin sitä mieltä, että lähikuukausina Suomi voisi luovuttaa joitakin omia hävittäjiään Ukrainalle? Onko hän sitä mieltä? Kaikki muut tuntuvat ja varsinkin asiantuntijat tuntuvat olevan eri mieltä. En minä tiedä, onko Marin tätä mieltä. Ilmeisesti Marin on ennemminkin sitä mieltä, näin olen ymmärtänyt, että sitten kun nämä korvaavat uudet hävittäjät Suomeen saapuvat 25-26 vuosista alkaen, sitten Suomi voisi luovuttaa näitä vanhoja hävittäjiä Ukrainaan. Hyvä on, keskustellaan siitä. Mutta onko oikea aika keskustella nyt 3 vuotta aikaisemmin, kun Ukrainassa on hätä ja siellä tarvitaan välittömästi paljon muuta aseistusta? Ja onko oikea aika keskustella nyt, kun tämä hallitus poliittisena hallituksena istuu vielä noin viikon? Eiköhän tämä ole sellainen keskustelu, jota uuden hallituksen ja tasavallan presidentin yhteistoiminnassa tulee käydä, ja tämän keskustelun käyminen sopii luonnollisesti minulle ja kokoomukselle hyvin. Eri asia on, että asiantuntijat ovat esittäneet huomattavia epäilyksiä siitä, ovatko ne Hornetit silloin 26 vuonna semmoisessa kunnossa, että niitä kannattaa luovuttaa. Tähän liittyen Helsingin Sanomat tänään perjantaina kirjoitti pääkirjoituksen, joka hyvin pitkälle ymmärsi pääministeri Marinia, osin puolusteli häntä, fine, mutta täällä on seuraava virke, sitaatti. Kokoomus taas ajautui Hornet-keskustelussa asemaan, jossa se jarruttelee aseapua Ukrainalle. Sitaatti kiinni. Hei haloo, mistä Hesarin pääkirjoittaja on tällaista saanut päähänsä? Onko joku muu huomannut, että kokoomus olisi ajautunut sellaiseen asemaan, jossa se jarruttelee aseapua Ukrainalle? En mä ainakaan huomannut. Enkä usko, että kukaan muu, koska tämähän ei tietystikään ole totta. Me emme jarruttele, päinvastoin. Kaikki se, mitä on mahdollista antaa, tinkimättä tietysti omasta välttämättömästä puolustusvalmiudestamme, kaikki se pitää voida antaa. Ja onko, niin kuin äsken sanoin, Marinkaan sitä mieltä, että nyt lähikuukausina, ennen näiden uusien hävittäjien saapumista, Suomen pitäisi omista hävittäjistään joitakin antaa. Keskustellaan vaan. Keskustelu jatkukoon. Vaalit runsaan viikon päästä.
ennakkoäänestys meneillään. Pari ihan viime hetken huomiota. Ensinnäkin Petteriä on jotkut arvostelleet siitä, että hän ei ole riittävän ärhäkkä ja aggressiivinen näissä vaalikeskusteluissa. No nyt näitte, kun Marin ja Purra sormi pystyssä kävivät kiivasta väittelyä. Olisiko Petterin siihen pitänyt pyrkiä kolmantena pyöränä oma sormi pystyssä mukaan? No ei todellakaan. Hän on valtiomies, hän ei lähtenyt siihen huutamiseen mukaan. Toinen asia. Perussuomalaiset ilmoittivat eilen torstaina, että eivät aio julkistaa vaaliohjelmansa. No, voi sitä vaaleja näinkin käydä. Mutta se tarkoittaa sitä, että on lukemattomia kysymyksiä, joihin heillä ei ole kantaa. Esimerkiksi tänään Helsingin Sanomat kirjoitti asumistukeen tehtävistä säästöistä, jossa Hesari ei tietystikään sanonut mitään siitä, että se hyvin todennäköisesti alentaa yleistä vuokratasoa. Mutta se kävi ilmi, että perussuomalaisilla ei ollut kantaa tähän asiaan. No entäs sitten demarit? Valtiovarainministeriö julkisti eilen torstaina uudet ennusteet, joiden mukaan ei edes 10 miljardia vuodessa riitä valtiolle alijäämän kattamiseen, eli uuden velan ottamiseen, vaan tarvitaan jopa 14-15 miljardia vuodessa. Oleellista oli se, että valtiovarainministeriön mukaan, tämähän on tietysti arvio ja ennuste, talouskasvu ei auta meitä pääsemään tästä alijäämästä. Demarit on vedonnut siihen, että juu, kasvu ja ennusteet nostettu heidän arvauksissaan korkeammalle. He eivät ole esittäneet mitään, ei mitään keinoja, millä tätä talouskasvua kiihdytettäisiin sille tasolle, mihin he ovat omissa laskelmissaan päätyneet. Päinvastoin, torjuvat sellaisia muutoksia esimerkiksi sosiaaliturvaan tai työmarkkinoille, jotka talouskasvua kiihdyttäisivät. Ja kun heiltä niitä on vaadittu, he viittaa koulutukseen tai panostuksiin tutkimus- ja kehitystoimintaan. Hei, haloo, nämäkö panostukset seuraavan 4 vuoden aikana kiihdyttää talouskasvua? Kenen asiantuntijan mielestä? Ei kenenkään. Viikko sitten BenTV:ssä esitin sellaisen arvauksen, että seuraavassa gallupissa, joka siis tuli tällä viikolla, demarit olisi kolmantena ja perussuomalaiset ja kokoomus rintarinnan ykkösenä. Se oli väärä arvaus. Nimittäin uusimmassa tällä viikolla tulleessa gallupissa kokoomus oli ykkönen, kun taas demarit ja perussuomalaiset olivat aivan tasoissa seuraavalla sijalla. Vihreät vuotavat tällä hetkellä huomattavasti demareihin päin. Vaaleista voi tulla vihreille oikein Waterloo, sillä moni vihreiden äänestäjä on äänestämässä demareita, jotta torjuttaisiin oikeistovaara, eli jotta SDP olisi suurin puolue eikä kokoomus tai perussuomalaiset. Mielenkiintoinen tilanne, sillä mä tulla kentällä, kadulla, kohtaan ihmisiä, jotka sanovat, että äänestävät nyt perussuomalaisia, eivätkä kokoomusta, jotta ei tule sinipunahallitusta, jotta demarit eivät ole seuraavassa hallituksessa. Mutta, iso mutta, tämä voi johtaa siihen, että demarit on ykkönen kokoomuksen sijaan. Eli tämä taktinen äänestäminen, joka on kaikin puolin sallittua, voi johtaa siihen, että perussuomalaiset saavat ääniä, jotka vuotavat sinne kokoomukselta, ja se nostaa demarit ykköseksi. No silloin demarit on aivan takuuvarmasti seuraavassa hallituksessa. Sitä nämä äänestäjät tuskin haluavat. Viikon päästä ollaan jo viisaampia, uusi gallupi on tullut, mutta se varsinainen gallupi 2.4. on silloinkin vielä edessä. Moikka!